kattelus. Pääräärik Hyyman. Kari Kattelus aloittaa. Ensimmäinen erä. Olkaa hyvä. Yksi, nolla. Kaksi, nolla. Syötövaihto, yksi, kaksi. Kaksi, kaksi. Syötövaihto, kolme, kaksi. Pelataan let, kolme, kaksi. Neljä, kaksi. Viisi, kaksi. Kuusi, kaksi. Oikea, oikea. Seitsemän, kaksi. Kahdeksan, kaksi. Syötövaihto, kolme, kahdeksan. Oliko pallo siellä edessä oikein? Kiitos. Syötövaihto 9-3. Neljä, yhdeksän. Syötövaihto 10, eräpallo 4. Erä kattelus 11.4, 90 sekuntia. Lähdetään toiseen erään tilanteesta 1-0. Kattelus syöttää. Play. Syötövaihto 1-0. Kaksi, nolla.
1-2. Kolme, yksi. Syötövaihto, 2-3. Kolme, kolme. Neljä, kolme. Neljä, kolme. Pelataan let. Mielestäni pelataan let. Eikö mennä takaisin? Syötövaihto, 4-4. Viisi, neljä. Syötövaihto, tasan 5. Syötövaihto. Mielestäni pallo oli edessä oikein. 6-5. Seitsemän, viisi. Syötövaihto, 6-7. Syötövaihto, 8-6. Seitsemän, kahdeksan. Syötövaihto, 9-7. Stroke, syötövaihto, 8-9. 8-9. Saat valita puolen. Yhdeksän, yhdeksän. Syötövaihto, 10, eräpallo, 9. Tasan 10. Yksitoista, eräpallo, 10. Erä kattelus, 12-10, 90 sekuntia. Tarvitaanko ensihoitoa paikalle?
Lähdetään kolmanteen erään tilanteesta 2-0. Kattelus syöttää. Play. Yksi, nolla. Yksi, yksi. Kaksi, yksi. Kolme, yksi. Neljä, yksi. Mielestäni siinä ei ollut siinä vaiheessa, kun sä etenit lyömään, niin mä en nähnyt tähän sitä, niin kyllä se on 5-1 ja vasta. Mä en huomannut tähän sitä tilannetta ollenkaan. Mä en huomannut sitä nyt tästä tilanteesta, mä katsoin sitä, kun sä etenit lyömään. 5-1 vasemmalta. Kuusi, yksi. Syötövaihto 2-6. Sori. Se oli yli. 7-1 vasen. 8-1. 2-8. Syötövaihto 9-2. Kymmenen, ottelupallo, 2. Ottelu kattelukselle, 3-0. Se on stroke toi viimeinen.